Jani täällä taas, terve. Tällä videolla myös esittelyssä pari Crossmanin toiminnallista ilmakivääriä. Toinen on meille jo tutumpi malli, eli Crossmanin DPMS SPR, joka on ollut markkinoilla nyt muutaman vuoden. Ja toinen on sitten Crossmanin AK1, joka on uudempi malli. Ja katsotaan AK1 tuossa hetken päästä, mutta keskitytään ensin nyt tähän SPR:ään. Eli SPR:stä meillä on kanavalla ollutkin jo lyhyt esittely, mutta halusin tällä videolla käydä aseen paremmin läpi, eli näyttää tästä ominaisuudet ja mikä tekee tästä niin suositun. Että on tosiaan kyseinen malli, voi sanoa, että on, jos mietitään yksittäistä ilmakivääriä meidän valikoimista, niin tämä on ylivoimaisesti suosituin. Ja toimiva peli, eli paljon myyty, hyvin vähän, jos oikeastaan olemattomasti murheita, eli laite tuntuu hyvin toimivan. Ja voitaisiin katsoa nyt vähän tarkemmin tosiaan, mitä tämä ilmakivääri pitää sisällään. Eli tämä on hyvin pitkälti mallinnettu M4 kiväärin mukaan. M4-R15 tyyppinen runko, R15 pistoolikahva, säädettävä teleperä. Ja teleperän säätö taas olla 6-asentoinen, jos oikein muistan. Eli käy lyhyemmillä ja pidemmillä ampujilla. Ja kaikki kiväärin toiminnot toimii pitkälti, kuten esikuvassa. Lisäksi tästä löytyy blowback, mikä tekee erityisesti sarjatuella tästä aika miellyttävää ja mukavan ampua. Ja mitä meinasin sillä, että kaikki toiminnot vastaa esikuvia. Kiväri ladataan latauskahvaa käyttämällä. Lippaa vapautin löytyy samasta paikkaa kuin oikeassa M4, eli kiväärin oikealta puolelta. Ja vasemmalta puolelta löytyy tulevalitsin, eli varmistin. Sitten täältä löytyy puoliautomaattinen kertatuli. Ja poiketen monesta ilma-aseesta ja varmaan syy, minkä takia tämä on niin suosittu, on sarjatuli. Eli tästä löytyy sarjatuli, jolla kiväri ampuu 1400 laukausta minuutissa. Realismia lisää tässä myös se, että ase on haluttu suunnitella hyvin pitkälti samalla tavalla kuin oikea M4, ja suunnittelussa on mukana ollut Crossmanilla entinen erikoistilanteiden erikoismies, joka on ollut mukana suunnitteluprosessissa. Ja tämä näkyy siinä, että ase on myös kenttäpurettavissa. Eli aidon M4 tai R15 kivärin tapaan, niin täältä vaan pinnit pois. Ja etupinni pois. Ja nyt alakerta voidaan irrottaa yläkerrasta. Ja edelleen yläkerrasta pystytään purkamaan NS Bolt Carrier Group, eli täältä saadaan kaikki sisukalut esille voitelua ja huoltamista varten. Mutta kyseinen kiväri tuntuu toimivan tosi hyvin, että valtavasta myyntimäärästä huolimatta laitteet toimii, ei ole tullut mitään reklamaatioita, että tehty käyttöön ja kestämään. Ja täällä näkyy vielä erikseen laukaisukoneisto, mikä muistuttaa myös hyvin tarkasti aidon tuliaseen laukaisukoneistoa. Ja kiväri voidaan kasata pistämällä yläkerta taas alakertaan paikalleen. Lukitus, pinni tai tappi paikalleen ja takatappi paikalleen. Ja kiväri olisi jälleen käyttövalmis. Ja vaikka tästä kiväristä löytyy sarjatuli, tällä pystyy ampumaan pitkään. Oma kokemus on, olen kiväriä paljon käyttänyt, eli jopa sarjatulella pystyy toistakymmentä lippalista ampumaan. Ja syy tähän on, että poiketen monesta muusta CO2-kapseleita käyttävästä ilma-aseesta, tämä kiväri käyttää lipasta, jossa on 2 kapselia. Eli täällä on 2 kapselille paikka, ja vaikka ammutaan sarjatulella, niin helposti päästään noin 10 lippaaseen. Ja jos ammutaan puoliautomaattisia kertalaukauksia, tällä ampuu helposti toista 100 laukausta yhden lippaalisella. Mutta siinä on sitten suurin piirtein tämä SPR käytynä läpi. Ja kuten alussa todettiin, Crossmanilta on tullut tähän kevääseen uusi malli,
mikä on tämä AK1. Pohjaa samaan koneistoon, eli sama luotettava ja käytetty koneisto kuin löytyy SPR:stä. Grossmanillahan löytyy muitakin malleja, mitkä on alun perin rakennettu tämän luotettavan ja hyväksi todetun DPMS SPR-koneiston ympärille. Eli sieltä löytyy MPV Bushmasteri, joka on hyvin pitkälti sama kivääri, mutta lyhyempi piippu ja erityyppinen etukahva ja myös teleperä on vähän erityyppinen kuin DPMS SPR:ssä. Ja tämä AK1 on edelleen sama toimiva laukaisukoneisto, sama blowback-koneisto, pidempi piippu, ja tähän on haettu nyt ulkonäkö ja vaikutteet tuolta taktisten Kalasnikovien maailmasta. Eli tämä mallintaa Kalasnikovin tämmöistä taktikuulimpaa versiota, mistä löytyy päältä pitkä tai täyspitkä 20 millin pikatinikisko, johon saadaan myös punapistettä optiikkaa muuta kiinni. Ja etutuki molemmin puolin löytyy pikatinikiskoa ja vielä erikseen, jos haluaa etukahvaa lasertähtäintä valaisinta paikalleen. Kiväri toimitetaan samaan tapaan kuin SPR avotähtäimillä. Tässä on tosiaan AK-tyyppinen etutähtäin ja AK-tyyppinen säädettävä takatähtäin. Ja SPR:n tavoin tästä löytyy teleperä, mutta poikkeuksena tosiaan SPR:ään tämä teleperä on taittoperäinen, eli perä saadaan taitettua. Ja perä lukittuu paikalleen ja helposti vapautettavissa napin painalluksella. Lipas näyttää fyysisesti isommalta kuin tämä SPR M4-tyyppinen lipas, mutta tässä on sama kuulakapasiteetti, eli 30 kuulaa menee kerralla, ja täällä on myös kaksi CO2-kapselia, mitkä tekee pitkän toiminta-ajan. Ja siinä missä AR-15 tulevalitsin löytyy kiväärin vasemmalta puolelta, tässä AK-tyyppisesti tulevalitsin on tässä, eli varmistin, sitten löytyy sarjatuli ja puoliautomaattinen kertatuli. AK1 on tosiaan Grossmanin uutuus tälle keväälle ja olen varma, että tulee nousemaan SPR rinnalle. Sama luotettava koneisto, eri ulkonäkö, mutta sama hauskuus. Sopii tölkkiammuntaan, mutta riittävän tarkka, että pystyy puhkomaan pahvia myös tauluammunnassa. Tämä Grossmanin DPMS SPR ja AK1 löytyy meidän verkkokaupasta www.asejaera.fi ja me nähdään seuraavalla videolla.